Onnellisuus. Se on mun aihe nyt. Mä oon Jyrki, psykanope. Löytyy netistä aika paljonkin videoita, opetusta, kaikkea mahdollista. Mutta nyt mä puhun onnellisuudesta. Ja siis sehän on yksi tavoiteltavimpia asioita, mitä meillä on. Paitsi, että siinä on yksi probleemi, ja se on se, että heti kun sulta tullaan kysymään, että mitä kuuluu, niin miten sä vastaat? Sä vastaat tavallisesti näin, että no, ihan hyvä, no ei tässä mitään ihmeempää. Joo, ihan hyvin mulla on mennyt tässä viime aikoina, mutta totuus voi olla aivan toisenlainen. Nimittäin me jostakin kumman syystä halutaan olla vähän silleen, että ei sanota sille ihmiselle, läheiselle sitä täysin sitä totuutta, vaan siellä saattaa hyvinkin olla taustalla esimerkiksi, että on ollut just kotona vaikeuksia, vanhempia lasten välillä, perheriitoja, parisuhderiitoja, taloudellisia huolia, hyvänä aika mitä tahansa voi olla ollut. Mutta vastaus meillä on, no ei tässä nyt mitään ihmeempää. Tämä on meidän tyypillinen vastaus kysymykseen, mitä kuuluu. Mä lähden nyt käsittelemään tällä vlogilla onnellisuutta psykologian näkökulmasta käsin. Siis oikeasti. Ja mä käytän tässä hyväkseni monien tunnettujen amerikkalais- ynnä muidenkin psykologien tutkimustuloksia. En jaksa mainita kaikkien nimiä, koska niitä on paljon. Mutta se ajatus, mikä mulla tässä on, niin mä käyn lyhyesti läpi, mitä onnellisuus on. Se ei nimittäin esimerkiksi ole. Otettakoon se heti tähän alkuun. Raha. Nimittäin meistä kauhean moni ajattelee, että raha tekee meidät onnelliseksi. Mutta esimerkiksi amerikkalaistutkimusten mukaan, näitä tutkimuksia on tehty 50-luvulta alkaen, niin tutkimusten mukaan 50-luvulta nykyhetkeen 2016, niin on yli tuplaantunut amerikkalaisten palkat, toimeentulo, raha, käyttöraha. Mutta miten se onnellisuuden on käynyt? Onnellisuuden on käynyt siten, että siinä ei ole tapahtunut mitään muutosta. Ihmiset on pysynyt ihan yhtä lailla onnellisina. Oli rahaa tai ei ollut rahaa. Ja sitten toisaalta niin sana, niin onnea voi tuoda moni asia elämään. Saanan tuli tossa justi pikkasen häiriköimään, mutta katuppas vähän kameraankin päin. Saana on tämmönen neitokainen, joka tuo onnellisuutta. Ei tarvitse rahaa. Maksoi 0 euroa. Mutta äläpä syö siellä sitä kameralaukkua. No joo, Saana on yksi kissoista ja mun kissoista. Ja no nyt pitää vielä pieni yksittäinen asia piti tehdä, ottaa nimittäin kännykkä pois. Saana pureskelee asioita. Siis on rikkonut arvokkaita tavaroita. Raha ei tee ihmistä onnelliseksi. Toinen asia on tämä, että ihmiset ajattelee sillä tavalla, että jos ajatellaan, että suomalainen tienaa esimerkiksi 30 000 euroa vuodessa, niin moni ajattelee näin, että jos mä tienaisin vuodessa 50 000 euroa, mä olisin onnellinen. Ei pidä paikkaansa. Sellainen ihminen nimittäin, joka tienaa 100 000 euroa vuodessa, ajattelee näin, että jos mä tienaisin 200 000 euroa vuodessa, minä olisin onnellinen. Se, joka tienaa 200 000 euroa, ajattelee, voi kun tienaisi 400 000 euroa vuodessa, niin olisin onnellinen. Kattokaapa rikkaita ihmisiä. Onko raha tuonut onnea? Pieni tarina. Mun iso täti, Iita, eli maalla pienessä mökissä 102-vuotiaaksi. Hänellä oli kissa ja 7 poikaa, joista 2 hän ennätti hautaamaan, koska ne kuoli vanhuuteen. Iita eli niin vanhaksi, 102. Iita oli onnellinen. Kävin hänen luonaan aika usein, varsinkin kun hän oli noin 90. Sitten kun ei mennyt millään kuolla, niin sitten ei oikein jaksanut enää edes käydä. No joo. Mutta Iita sai elää melkein koko elämänsä siellä kotona ja arkiaskareissa, kantoi puita, kävi pingoa pelaamassa. Se oli jännä piirre hänessä. Mutta yksi asia oli se kaikkein paras piirre, mikä hänessä oli. Aina kun sinne meni, tuli huumoria, naurua, iloisuutta.
mielenkiinnosta. Sellainen amerikkalainen psykologi kuin David Kim Myers on tutkinut onnellisuutta kovasti ja kohta kerron, mitä hän sanoo siitä. Mutta ensiksi yleisiä ajatuksia onnellisuudesta. Psykologian puolella Sigmund Freud otti jo siihen kantaa. Hän oli sitä mieltä, että kaikkein tärkeintä on työ ja perhe. Siinä on niin kuin onnellisuuden lähde. Entä jos ei ole työtä? Entä jos ei ole perhettä? Hyvä kysymys. Onnettomat ihmiset. Ei se mene ihan niin. Jos suomalaisilta kysytään, oli nuori tai vanhempi, niin mitä pidetään onnellisuuden perusasioina, niin niitä pidetään tällaisia asioita kuin esimerkiksi, niin sieltä tulee ihmissuhteet, eli sieltä tulee parisuhde, lapset, perhe. Sitten tulee totta kai se työ, eli halutaan, että meillä olisi hyvä työ, toimeentulo. Se työ sinänsä ei ole tämän päivän ihmisille aivan ratkaisevan tärkeä, vaan yleensä ajatellaan sitä rahaa. Mutta sitten jos ruvetaan mittaamaan onnellisuutta oikeasti, niin se onkin juuri se työ. Ei niinkään se raha siitä, vaan se työ, joka tuo mukanaan muita ihmissuhteita kuin perhe. Eli sieltä löytyy sitten työtoverit, ihmissuhteet, muut. Sitten harrastuksia katsotaan, että ne ovat sellaisia, mitkä auttavat onnellisuuteen. Ja nähdään ne tärkeäksi, totta kai terveys viidentenä, että pysyttäisiin terveenä, koska se terveys on erittäin kuormittava, jos sattuu sairastumaan vakavasti. Itsehän olen aivoverenvuotopotilas ja kipupotilas, kroonista kipua sairastava ja vahvalla lääkityksellä oleva, mutta ei se silti poista välttämättä onnellisuutta. Ihminen on yllättävän kova selviytymään. Ja näitä voidaan tietenkin luetella vielä joitakin muitakin tällaisia. Joskus on sanottu, että suomalainen ihminen tarvitsee terveyden, perheen ja omakotitalon. Tietenkin myös työn. Nämä neljä. Sitten hän olisi onnellinen. Mutta David K. Myers, mäpä näytän tuosta oikeastaan kuvankin hänestä. Mä käännän tuonne tänne tietokoneelle hetkeksi vähän selin. David K. Myers on amerikkalainen, aika tunnettu psykologi, erittäin tuottelias psykologi. Psykologi, joka on sosiaalipsykologi, Iowassa 67 jo valmistunut ja on psykologian tohtori. Hope Collegein psykologia pikkasen jo viittaa, kuten huomaatte, siihen, että miehellä on jotakin tekemistä kristillisyyden kanssa myöskin. Nyt en paljon puutu siihen kristillisyyteen. Vaan mä otan Myersilta muita asioita tässä esille. Eli siis tämä David K. Myers. Häneltä tulee esimerkiksi onnellisuuden mielenkiintoinen määritelmä. Tämä määritelmä menee tällä tavalla, siis, että onnellisuus on niin kuin ihmisen läpitunkevaa elämän tämmöistä hyvyyden kokemusta. Siis että se niin kuin tulee niin kuin elämän kokee hyvänä ja se tunkee ikään kuin läpi tämä hyvyys. Et se on voimakas, se onnellisuuden kokemus, läpitunkeva sana on aika vahva, mitä Myers tässä käyttää. Ja sitten hän poimii neljä kohtaa, mitkä tekee ihmisen onnelliseksi. Yksi semmoinen ensimmäinen asia on, että meillä tulisi olla hyvä itsetunto tai oman arvon tunto, selvästi. Mitä termiä siitä tietenkin englanninkielisessä maailmassa käytetään. Eli se tarkoittaa sitä, että sä pidät itsestäsi, sä näet itsesi hyvänä, välität itsestäsi, sulla on positiivinen kuva itsestäsi. Se on tosi tärkeää. Tähän tietenkin vaikuttaa aika paljon se, että miten sua on kasvatettu. Onko sulle annettu semmoista positiivista kuvaa sinusta itsestäsi? Ja onko niin kuin ajateltu, että osoitettu se sulle, että sä oot hyvä ja tämä tulee aika paljon lapsuudesta, mutta silti sitä voi niinku ruveta itse muokkaamaan ja näkemään, ajattelemaan niin, että kyllä mä oon ihan yhtä hyvä kuin muutkin. Niin kuin sä oletkin. Ei siinä ole eroa, eikä erottelua. No sitten toinen asia, minkä tämä ottaa esille, tämä Myers, on tämmöinen kuin optimismi. Optimismi tarkoittaa siis sitä, että uskoo, että kaikki menee lopulta aika hyvin. Sen vastakohta on pessimismi, eli kaikki menee päin mäntyä, että ei susta ole mihinkään.
siinä välissä on realisti, joka ajattelee sillä lailla, että elämässä tapahtuu kaiken näköistä, ei tätä ja onnistua, jätänpä yrittämättä. Mä oon monesti sanonut noille opiskelijoille tästä tällaisen esimerkin, että tuota niin, tai oikeastaan otetaan näin. Albert Bandura, mun aivan ykkös suosikki psykologini, aina sieltä, kun aloin opiskelemaan psykologiaa 1982 Helsingin yliopistossa, niin Bandura kertoo erässä haastattelussa, että meillä ei ole varaa olla muuta kuin optimisteja. Meidän ei tule olla pelkästään edes realisteja, ei missään tapauksessa pessimistejä, vaan meidän tulee olla optimisteja. Koska maailmassa tapahtuu kuitenkin niin paljon monenlaisia sellaisia vaikeita tilanteita, että jos me ollaan realisteja, me jätetään yrittämättä. Me pysähdytään. Mä oon käyttänyt tätä esimerkkiä. Että kun lukiolaistytöt varsinkin monet haluaisi lähteä psykaa opiskelemaan, ja sinne on vaikea päästä. Se on yksi vaikeimpia paikkoja prosenteita katsottaessa päästä opiskelemaan. Mutta meidän lukiosta lähes joka vuosi joku pääsee. Ja mä oon sanonut näin. Siis pessimisti ajattelee, katsoo papereitaan. Siellä voi olla hyvässä lykyssä jopa magna kirjoitettuna tai eksimiä psykologiasta ja paperit ihan kahdeksasen päällä. Mutta sitten se katsoo niitä prosenttimääriä, millä on haettu sisään. Ei ikimaailmassa meikäläinen pääse. Ei mitään. Ja muutenkaan mä en pääse mihinkään varmaan. Realisti katsoo silleen, että mihinkä nyt pitäisi hakea. Että jos mä haluaisin kyllä ihan kaasti psykologiksi, mutta ei, en mä näillä paperilla pääse. Siis, ei mitenkään, sinne on niin pieni prosenttimäärä päästä. Ja sitten hän hakee jotain helpompaa paikkaa. Mutta optimisti, se tekee sillä lailla, että se hakee. Siis se yrittää. Vaikka näyttää siltä, että se siis ei ole toivoa ollenkaan, niin optimisti uskoo, kyllä mä sinne pääsen. On sinne muutkin päässyt. Ja nyt käy usein sillä lailla, että mulla on monia oppilaita, jotka on niin kuin kolmannen kerran yrittämisen jälkeen sitten päässeet lukemaan psykologiaa. Ja mä oon ehdottanutkin heille aina, että opiskelkaa jotakin sairaanhoitoalaa tai muuta vastaavaa siinä samalla ja sitten tuota niin, käykää pääsykokeessa uudelleen, jos ette pääse eka kerralla, mutta uskokaa unelmiin, toteuttakaa niitä, olkaa optimisteja. Tämä Panduran lause on mielestäni hyvä. Ei ole varaa olla realisti, meidän tulee olla optimisteja. Eli siis ekan oli toi itsetunto, oman arvon tunto, se olisi tärkeä onnelliselle ihmiselle. Sitten tämä, että me ollaan optimisteja, me uskotaan, että asiat menee parempaan päin. Myös mun kohdallani. Ja sitten kolmantena tulee sitten ulospäin suuntautuneisuus. Psykologit käyttää tätä termiä. On sisäänpäin kääntyneisyys ja ulospäin suuntautuneisuus. Eli käytännössä sitä, että oot sä yksin viihtyvä, eli sisäänpäin kääntynyt, vaan oot sä henkilö, joka tykkää olla ihmisten kanssa tekemisissä. Tutkimusten mukaan onnellisempia ihmiset ovat ne ihmiset, jotka ovat ulospäin suuntautuneita, joilla on sosiaalisia suhteita, ystäviä, joiden kanssa jakaa omat ongelmansa tai sellaiset asiat, jotka painaa mieltä, joilla on perhe. Jännä muuten yksityiskohta on tämä, että onnettomia ihmisiä ovat loppujen lopuksi perheelliset pikkulasten vanhemmat tutkimusten mukaan. Ja vielä kaiken lisäksi isät. Katsotaan, oliko se jo alle 3-vuotiaiden lasten isät. Siis se teettää töitä. Sieltähän se tulee sinänsä semmoinen. Mä en tiedä, voiko sitä mitata tällaisilla asioilla, että sitten, jos ei ole lapsia, niin ollaan onnellisempia. Monien tutkimusten mukaan lapsettomat ovat onnellisempia. Se on kerta kaikkiaan se, että huoli tulee. Me vanhemmat kannetaan omista lapsistamme huolta aina. Se on kylmä tosiasia. Ja ystäville saa jakaa ne murheet, ne taakat, mitä on. Ja siksi nämä sosiaaliset suhteet on yksi, mitä Myers ottaa kolmantena tekijänä. Itsetunto, oman arvon tunto, sitten optimismi ja sitten ulospäin suuntautuneisuus. Ja sitten viimeisenä tulee elämänhallinta. Elämäntilanteiden hallinta, johon kuuluu vahvasti positiivinen ajattelu, se, että sä koet hallitsevasi elämäsi eri tilanteissa.
Tähän liittyy minäpystyvyys, jälleen Panduran termejä. Minäpystyvyys tarkoittaa sitä, että uskoo siihen, että minä pystyn ja onnistun elämässäni eri tilanteissa ja niin kuin pääsen eteenpäin, saavutan elämässäni niitä asioita, mitä haluan ja mistä tykkään. Tässä niin kuin, tähän vaikuttaa aika paljon taas se, että miten niin kuin lapsuudessa on suhtauduttu sinuun. Että onko suhun uskottu, onko suhun valettu sitä, että sä pystyt ja onnistus, vai onko sulle koko ajan työnnetty niin kuin aivoihin ajatusta siitä, että sä oot surkimus. Mutta tästä me ei saada jäädä niin kuin tällaisten vangiksi. Psykologiassa puhutaan itsensä toteuttavista profetioista tai Matteus-efekteistä. Mä en näitä lähde selittämään, niin voitte googlata ne ja katsoa, mitä ne tarkoittaa. Ei pidä jäädä menneisyyden vangiksi, vaan olla tulevaisuuden vapaa. Ja se tarkoittaa just sitä, että mä hallin oman elämäni, tilanteet ja pärjään, pääsen eteenpäin omassa elämässäni. Ja mulla on silloin toivo. Ja se toivo on hyvin tärkeä osa tässä ilman muuta. Ja elämäntilanteiden hallintaan ja toivoon liittyy myöskin se, että mulla on elämässä tarkoitus. Ja se on myös tärkeä. Se tarkoitus ei tarvitse olla mikään uskonnollinen tarkoitus. Tämä on Viktor Franklinin termi ja hän oli juutalainen keskitysleirillä ollut humanistisen psykologian edustaja, joka kehitti logoterapian ja hän loi tämän näkemyksen siitä, että yksi keskeisimpiä asioita meille elämässä onnellisuuteen ja elämän tasapainoon ja psyykkiseen tasapainoon on se, että meidän elämällä on sisältö. Ja tarkoitus olisi sitten perheharrastukset tai mikä tahansa työ, mutta meillä on sisältöä elämässä. Siihen onnellisuuteen vaikuttaa totta kai siis se meidän varhaislapsuuden kasvatus ja miten niin kuin vanhemmat on reagoineet tilanteisiin ja mikä se valo on, mitä he on niin kuin antaneet meille semmoisiksi peruslähtökohdaksi, että ollaanko me onnellisia vai ei. Nähdäänkö me maailma niin kuin vaaleanpunaisten silmällä siellä läpi vai näyttääkö se maailma semmoiselta tummalta ja karulta ja pelottavalta paikalta. Sitten perimä, jonkin verran myös se, nimittäin luonteen piirteet. Toiset meistä on sellaisia, jotka on valoisia ihmisiä ja toiset on sitten taas enemmän luonteeltaan semmoisia synkistelijöitä. Mutta yksi asia, jonka mä haluan ottaa vielä, on tämä, että älä tee sellaisia asioita elämässäsi, jotka rikkoo sua. Nimittäin se Myersin elämän tilanteet ja elämän hallinta, niin se tarkoittaa sitä, että sä lähet itse sille linjalle, että sä et riko itseäsi. Mä voin ottaa hyviä esimerkkejä, mitkä rikkoo erittäin vahvasti sun elämässä, jos haluat. Ala käyttää päihteitä. Hetken onne voit saada, mutta alapa käyttää pitempään, niin eipä olekaan enää onnellisuus. Onnellisuus on kaukana. Ala pelaamaan rahapelejä. Tämän päivän Suomessa on mieletön määrä suomalaisia nuoria miehiä pikavippikierteessä rahapelien takia. Ei tasan tarkkaan olla onnellisia. Hirmuinen syyllisyyden tunto siitä, että rahat menee hukkaan, se minkä tienaa kaikki menee. Ei todellakaan tee onnelliseksi. Älä petä ihmisiä parisuhteessa, missään suhteessa, työkavereita, älä valehtele niille. Hyvin perusasiat, jotka rikkoo sen onnellisuuden. Tämä kannattaa muistaa. Se taas, jos sä jaat hyvyyttä toisille ihmisille, niin se tekee sut onnelliseksi. Siis onnelliseksihan ihmistä ei tee niinkään se, että toiset on sulle hyviä, vaan onnelliseksi sut tekee se, että sinä olet hyvä toisille. Se on mielenkiintoista. Tämmöisiksi meidät on rakennettu. Kun korostan optimismia vahvasti, niin mä huomautan kuitenkin myös yhden jutun. Kyllä elämässä tulee niitä tilanteita, että kaikki kaatuu. Parisuhde kaatuu, toinen pettää, toinen jättää.
sairaus iskee, syöpä, ei silloin paljon naurata. Ei silloinkaan, jos joku kaveri, hyvä ystävä sanoo pahan sanan. Ei silloin, jos ei pääse ylioppilaaksi. Potkitaan pois töistä. Ei, kyllä meillä on näitä tällaisia tilanteita elämässä paljon. Kuulostaako realistin ääneltä? Kyllä. Mutta se optimismi nousee siinä esiin, että optimisti ajattelee, että kyllä mä keksin jotakin elämääni. Kyllä mä löydän elämääni sisältöä ja tarkoitusta. Jos mä ajattelen tätä näin, niin toi Myers korostaa hyvin voimakkaasti sitten tätä positiivista ajattelua. Eli sitä, että niin näe valo omassa elämässä. Tapahtuu mitä tahansa, niin tämä elämä on sinun elämä. Sulla on lupa olla onnellinen. Sulla on lupa tehdä omia valintoja. Hyvän itsetunnon omaava henkilö tekee omat elämän valintansa. Se elämän tilanteiden hallinta, elämänsä hallitseva henkilö tekee omia valintojaan. Optimisti tekee omia valintojaan. Sosiaalisesti ulospäin suuntautunut henkilö tekee omia valintojaan ihmissuhteissa, mutta myös kuuntelee toisia. On positiivinen. Kyllä se auttaa tosi paljon. Älä unohda hymyä. Mä päätän oikeastaan tämän blogini siihen, että jos me ajatellaan niin kuin sitä, että mä vähän hymyn kasvoille, niin huomaatko, mä naurahdan heti. Mä oon tätä kokeillut oppilaitteni kanssa joskus tuolla lukiolla muinoin, että mitenkä kun ruvetaan vähentää itkua. Hyvänä aika, me saadaan itkua aikaiseksi ja tullaan jopa surulliseksi. Mutta jos me ruvetaan vääntää hymyn aamulle, niin kasvojen lihakset tuottaa jo sen semmoisen, niin että rupeaa tulla hyvä olo, hyvä mieli. Eli periaatteessa me voidaan olla positiivisia mieleltämme, mutta voidaan myöskin positiivisuutta haastaa esiin hymyilemällä. Anna sen valon tulla sun elämääsi ja paistaa siihen kasaan, missä oletkaan elämästilanteessa. Kyllä se paistaa sinne. Joskus on pilviä edessä, mutta siellä se aurinko on. Ja kyllä sä näet siitä jotain. Vaikka saatat vettä kaatamalla. No ei se ole pahasta. Vesi kasvattaa. Älä unohda hymyä. Olavi Virra, yksi tunnettu kappale, jota hän esitti aikanaan. Kiitos ja kaikkea hyvää elämässä.